mennä sumoja. Että nyt oli tota mittarissa 1,4 astetta lämmintä. Tai voi sanoa, että lämmintä. Mutta plussan puolella anyway. Tätä on ollut vähän kylmä yö vissiin. En tiedä, onko ollut pakkasta. Mutta jotenkin ihanaa. Jotenkin kiva mennä töihin tänä aamuna. Kai se on tää syksy. Tää onkin ihan ns. Normaali päivä, ettei oo tota iltaosastoa ollenkaan, että ollaan vaan tota viiteen asti duunissa. Ja sit mä ajattelin, että mä voisin nyt pitkästä aikaa juosta. Et jos toi vaikka toi koipi olisi sen verran kunnossa, niin tota vois taas palata se mun puolimaraton ohjelman pariin. Et mulla on nyt ollut tässä semmonen about viikon tauko juoksemisesta. Harmi kyllä, mutta tota ei se nyt maailmaa kaada. Et näitä taukoja tulee ja menee, että se on ihan fakta. Et aina ei voi niinku vetää ihan täysillä. Et muutenkin mä niinku yritän pitää ton juoksemisen sinne kivan puolella. Et sitä ei tuu semmoista pakkopullaa niinku se yleensä tahtoo meikäläisellä olla. Et melkein mikä tahansa, niin sit siinä käy niin, että mä väsyn siihen tekemiseen ihan sen takia, että sit tulee pakko. Ja sit se tyssähtää jossain vaiheessa. Et koitetaan nyt välttää tämmöstä tilannetta. Mutta ei siinä. Seuraavaksi töihin. Eli siinä. Tässä nyt ollaan taas vaihteeksi kävelemässä. Ja tuntuu, että ehkä ippasen liikaa tuli laitettua päällekin, mutta no, eipä ole ainakaan kylmä. Ihana. Ihana keltainen puu. Se on jännä, että kun sitä on tottunut kävelemään nämä työmatkat, niin tota ei sitä osaa ajatella, että menisi enää pyörällä. Tää on jotenkin semmonen mukava, rentouttava juttu tähän aamuun. Miltäs Tourujoki näyttää? Sumuiselta. Kurkataan sitä toinenkin puoli, millä täällä näyttää. Kyllä mulla sen verran on aikaa. Kyllä on ihana syysaamu. Nautin. Tämähän on aina tosi liukasta. Sillan pätkä, koska tähän tiivistyy kosteus. Tää on ensimmäinen, mikä on jäässä. Että on kyllä sillä, kun puhutaan aina hyötyliikunnasta, niin kyllä tota noin, niin työmatkojen kulkeminen kävellen tai pyörällä, niin kyllä se on niin kuin parhaasta päästä. Ja mullakin tosiaan mä aikaisemmin kulin pyörällä, mutta nyt mä oon tottunut siihen, että mä kävelen nämä matkat. Niin tota tuntuu, että jotenkin, jos mä menen pyörällä, niin se matka menee liian nopeasti. Et mä nautin siitä, että mä saan viettää tämän puoli tuntia tässä aamulla ihan itsessäni ja vähän reipastella ennen kuin sitten työpäivä alkaa. Ja vieläpä sillä, että mulla on se noin puoli tuntia sitten aikaa siinä ennen kuin mä menen töihin, ennen kuin alkaa asiakastyöt. Se on sitten jotenkin niinku arkiluksusta. Ja luonnollisesti sitten sama homma takaisinpäin, että joko kävelen tai juosta. Ja tänään tosiaan mä ajattelin juosta. Ja ainakin mä oon vielä tällä hetkellä sitä mieltä, että mä juoksen.
Tai että näitä värejä. Väriterapia. Mitä suuremmissa määrin. Tää on siitä, mistä mä nautin. No, tässä on tutusti työmaalla. Ei muuta kuin sisällä. Laitsit päälle. Katsotaan, mitä täällä tapahtuu. No eihän täällä tapahdu mitään, kun mä lähdin eilen 9 aikaan täältä pois, niin täällä on kaikki tiskit ja kaikki pyörii vielä tuolla altaassa. Yps. No. Ei voi mitään. Mutta ei siinä. Meikä rupee järjestää itteensä työkondikseen. Voi mahoton, kuulkaa, menee päivä sitten ihan pikkusen vauhdilla. Kello on nyt jo kohta 1. Ja tässä on enää 3 leikkuuasiakasta ja sitten tulee päivän viimeinen väri- ja leikkuuasiakas. Hurjaa! Et kai se on jotenkin, kun se eilinen oli niin pitkä, niin tää nyt tuntuu jotenkin sitten tavanomastakin nopeammin menevältä. Plus sitten, että ne on kaikki leikkuuasiakkaita, mitä mulla on ollut tänä aamuna, niin tätä haipakkaa on tässä nyt ollut aika lailla. Päivän hommat on pulkassa ja nyt sitten kamppeet matkaan ja ei muuta kuin lenkin kautta kotiin. Mä en ole vielä päättänyt, että minkälaisen lenkin mä juoksen, mutta kyllä nyt ainakin sen puoli tuntia. Katsotaan, miltä kintu tuntuu ja mikä on fiilis. Siellä on 9 astetta lämmintä. Tämä pitkä hihanen voi olla pikkusen liikaa, mutta no, mennään nyt täällä, kun ei muutakaan uu. Että jos mulla on ihan hiki päässä, niin ei voi minne. Mutta ei siinä. Meikäläinen tästä kuulkaa. Ottaa ja hilippasee. Nähdään kohta. Niin, nyt on kuulkaapas lenkiltä tultu. Ja toi oli vähän semmonen lenkki, että ei ollut ihan niin hirmu sukseen. Et mä tein sellaisen 4,6 kilsan juoksulenkin ja ensimmäinen 3 minuuttia meni siellä, että mulla tuntui oikeesti, että mua vaan sattuu joka paikkaa. Mua sattuu penikoihin, mua sattuu varpaaseen, mua sattuu takareiteen, mua sattuu arseen, mua sattuu siis koko alakroppaan. Ja sit se viimeinen kilometri 600 metriä vasta oli niinku semmoista, mitä se juoksemisen olisi pitänyt olla. Mutta ei siinä, sattuuhan näitä tämmöisiä lenkkejä välillä. Mutta senhän siitä saa, kun ei vähän aikaan juokse. Että ihan itseäni saan kyllä syyttää, että lähinnä on tässä nojatulissa könöttänyt koko viime viikon ja ollut tekemättä mitään. Niin ei se nyt ole sitten ihme, jos vähän kroppa on taas oudoksessa. Mutta tällä viikolla nyt sitten on vielä yksi juoksulenkki. Semmonen vähän, miten mä sanon, spurttityyppinen lenkki. Eli siellä on sellaisia 20 sekuntin spurtteja ja sitten on palautusjaksoja. Että tämän tyyppinen olisi vielä sitten tehtävänä tälle viikkoon. Näin niin kuin näitä pakollisia puolimaraton ohjelmaan kuuluvia treenejä. Mutta katsotaan nyt, että tulees mun sitten muuta siihen päälle tehtyä. Toki tietenkin nämä työmatkaliikunnat, mitä mä tässä on tälläkin videolla kauheasti hehkuttanut, niin ne nyt ilman muuta tulee tehtyä. Mutta mitäs tässä? Isäntä lähti nyt justiin suunnistusreeneihin. Sillä on tämmönen, varmaan itse asiassa justiin startannut, kello on 8. Tämmönen yösuunnistustreeni, koska hänellä on viikonloppuna kisat. Ja siihen nyt täytyy sitten ainakin saada tää hoidettua alle. Ja mä oon täällä nyt kuulkaa sitten ihan issessäni. Ja se, mitä mä täällä oon nyt tehnyt, niin mä editoin Nyrölän luontopolulta tämmösen videon teille. Toivottavasti tykkäätte siitä. Siinä ollaan kanssa vähän luontopolku patikoimassa ja dronea lennättämässä ja kuvattiin vähän sitten sieltä saarta ympäri ja tämmöstä kivaa siellä sitten tulossa. Mutta muuten varmaan tänään sitten vähän neuloskelen, että mä uskon, että ei tässä varmaan mitään sen suurempia enää tänään tehdä. Ja sit mä ajattelin, että muutaman tube-videon mä voisin katella ja vähän tutustua uusiin tubettajiin, koska mä tuntuu jotenkin, että
aika vähän tulee seurattua, että on vähän liian vähän aikaa jotenkin tällaiseen niin kuin ihan istumiseen ja olemiseen ja katsomiseen ja rauhoittumiseen. Niin mä nyt ajattelin tänään käyttää hyödyksi sitten vähän sitä. Mutta ei siinä. Oli kiva, kun kattelit meikäläisen My Day-videon ja ota ihmeessä Tasku Amazonia tilaukseen. Sä voit tuosta tilaa painikkeesta sen tehdä vaikka saman tien. Ja meikäläinen näitä videoita sitten pyrkii tänne laittamaan muutaman kerran viikossa. Päivät on vähän hukassa, että vähän miten milloinkin. Välillä tulee joka päivä, jo välillä, joka toinen päivä, välillä joka kolmas, vähän miten milloinkin. Mutta ei siinä. Me nähdään kuulkaa sitten seuraavalla videolla. Ja oikein ihanaa aamua, iltaa, päivää, aamupäivää, yötä. Mitä nyt ikinä siellä sitten satutkaan tällä hetkellä elämään. Moikka!